Ei saa kelletty. Julkinen alue. Niin. Totta kai se. Ottaa toisen, katsotaan onko tuossa pumpurilla. Sit ottaa. Se näkyy koska Videolla kuuluu säikä yskimistä. Sairas. Ja? Joo, se on minun. Vilkut pitää putset pakoputkista vaihtaa ja... Mitä kun rekisterille mitä ei kato kun... Sitten vilkut pitää kauempana toisistaan ja... Miten niin? Etujaro kauempana. Miten ne vilkku kauempana? Tää? 18 senttiä väliin. Miten katsotaan? Etujaro kauempana. Tuliko mitään varoituksia tässä? Sitten, kenen mopedi tän? Minun. Vilkut pitää putsaa kuulemassa. Poliisin nimensä. Sanoiko sanoa poliisin nimensä? Mikä tunnen tuon? Mikä siinä oli? Oliko Jouni? Ei se saa niin. En mopedi. Minun. Skootterin esteistä. Niin. Sä kato naisten kulkuväliin. Niin, ei sitä, siitä ne edes kato, niistä ne edes kappele varmaan. Täällä olisi vielä yksi. Niin, täällä olisi vielä yksi. Tuleeko poliisivenkilivät kakkonen? Ei ainakaan mulla. Poliisivenkilivät kakkonen. Poliisi. Kato, ei etuvalot. Ai, palautti. Ai. Sakon paikka. Kattokaa meiltä tuota Ei varmaan kato. Tässä virtailukossa jotain häkkää. Mitä häkkää? Eikö se ole 2 asentoa? Onko tässä virrat päällä, kun se ei näytä? Ei sinne kun sinne akkuu. Ei näe se magneeton. Se kun äsken oli käynnissä, niin se välähtää. Noin. Rip in peace. Niin muuten. Rip in peace. Paljonkohan menee? Me tuonne. Mennäänkö yli 6-5? Että juosko. Nyt tuli niitä materiaa. Oksennan nyt. Helvetti menisi oksentaa. Sinne. Paljonko meni? Siellä on GoPro sekä. Sinne auttaa. Ota vaan. 14 minuuttia, 5 sekuntia. Tää on kylmä. Vitus GoPro.
Olisiko ottaa kuva itekin? Diabolism. Tällä. Mä iloinen. Hei, Simo mene poseeraamaan. Poseera nimet on kuva. Onko? Me siihen ettei. Oota. Oi, nyt pääset Facebookiin poliisitapaus. Niin. Ihan hyvä. Aina saatana. Vittu, No mulla on vitun vittu, muuten pitäis eettyä. Vittu ne ottais GoProt tätä kavariksi. Se olisi ihan vitun paha. Tulis Joonalle on ainakin paljon liikenteessäkin mitä läpättiä. tulis vähän muutakin kuin Vittu ette kyllä annas kyllä saa. En, me otan muistikorttia vittu heille jonnekin. Muistikortti. Syö se saatana. niin älä. Syömä se. Kappaste vittu muistin. Se on ruokinut tossa. Oi Olli pääs pois bilepakusta. No mennäkin. Eikö? Paljonko pulki? Paljon meni. 55. Elikkä 5-8. Ei se enempää. 20 perikästä. Se on ihan laista. Mistä sä oot 20 perikässä? Laiska. Mikä rakenteellinen? Mikä? Yleensä tulee se 20 perikässä. Mulla oli ihan sama. Ai isompi piikki. Hei, Hei. mikä rakenteellinen Ei se mulla? yleensä ota kivillä. Testasi moppa. Hei, Mitä? Ne testasi moppa Miksi? salus. Voidaan kattaa iso kirja pittu. Se voi sanoa toi toinen säästetty testauksella. Vitut maksaa yhteen. Yleensä jos ne antaa ton rikkiässakaan, niin se ottaa sikillenkin pois, kun rakenteellinen muutos. Eikö ne ole yleensä sen, ne on räntäjäkyttiä näköjään. Lähtekö ne pois? Joo. Ne ei edes kahtonut